Tässä ohjelmassa meillä on satojen haastattelujen mies. Kohta niitä on kasassa jo noin 1000. Hän on Martti Ojares. Yleensä hän haastattelee, mutta tällä kertaa hän kertoo siitä, miten hän tuli uskoon ja erittäin mielenkiintoisen, yllättävän kertomuksen, miten Jumala puhui hänelle ja se pelasti erään miehen hengen. Tervetuloa seuraamaan Vain yksi tie -ohjelmaa. Sillä hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua. Hän antoi minulle tällaisen ampumattoman haulikon patruunan ja sanoi, että jos et olisi tunnin sisällä silloin perjantaina soittanut, hän olisi ampunut itsensä. Sillä Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella. Sitä vain ei huomata. On erilaista koulukuntaa, on ihmisiä ja Raamatun opettajia, jotka ovat sitä mieltä, että Jumala puhui aikoinaan, kun hän oli täällä maan päällä, ja hän puhuu nykyään vain sanansa kautta. Ja se on tärkeää. Mekin tässä ohjelmassa korostamme sitä, että lue Jumalan sanaa, sillä sitä kautta Jumala puhuu meille. Mutta sitten on toinen koulukunta, joka kuulee Jumalan ääntä joka paikassa. Ja itse en hyväksy sitäkään, vaan ajattelen niin, että Jumala todella puhuu eniten sanansa kautta, mutta hän puhuu myöskin sillä hiljaisella äänellä meidän sisimmässämme. Usein huomaan, että Pyhä Henki puhuttelee minua jostain asiasta, varsinkin jos teen väärin. Harvemmin, mutta joskus Jumala voi puhua myöskin kuuluvalla äänellä. Meidän vanhin tyttäremme, esikoisemme, oli noin vähän päälle 1-vuotias. Ja olimme viettämässä joulua isovanhempien luona. Ja heidän talonsa on aika monikerroksinen ja olimme ylimmäisessä kerroksessa. Ja tämä pienokaisemme oli oppinut juuri kävelemään ja oli innokas ottamaan askelia. Mia oli poispäin kääntyneenä lapsesta, kun hän kuuli yhtäkkiä selvän miesäänen sanovan, varo. Ja Mia kääntyi toisinpäin ja näki lapseni, joka oli juuri ottamassa askelta rappusiin, josta hän olisi pudonnut monta askelmaa alas ja voinut satuttaa itsensä hyvin pahasti. Jumala antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. Joka tapauksessa tämä ääni varoitti ja joka tapauksessa varjeltui tämä lapsi joltain hyvin vaaralliselta. Olin vieraana TV7 Isännän pöydässä -ohjelmassa. Tämä tapahtui noin 1,5 vuotta sitten. Ja jos haluat katsoa muuten tuon jakson, se on numero 377, 377 jakso. Ennen kuvauksia Martti Ojares kertoi hyvin yllättävän kertomuksen omasta elämästään. Miten Jumala hänen kauttaan pelasti erään miehen hengen. Miten se tapahtui, mitä tapahtui, sen tulette nyt kuulemaan tässä seuraavaksi. Minä synnyin Etelä-Pohjanmaalla Ylistaron-nimisessä kunnassa pienviljelijäperheen keskimmäisenä poikana. Minun vanhempani kuuluvat tällaisen evankeliseen liikkeeseen ja sillä tavalla Jumalan sana oli kyllä läsnä ja iltarukoukset rukoiltiin. Ja ensimmäisen ehkä sellaisen taivasikävän pääsin kokemaan noin 6-vuotiaana, kun menin iltapäivän unille, että en sitten vierailupaikassa niin nukahtaisi heti. Ja nukuinkin niin syvästi, että minä pääsin näkemään minun isän puolen isän vanhemmat, jotka olivat kuolleet ennen minun syntymää. Ja he kävelivät Ylistaron kirkon portaita, joka on komea iso kirkko, niin kierreportaita ylös taivaaseen. Ja minä tunnistin ne selän takaa, että he ovat minun isovanhempani, vaikka en tosiaankaan ollut heitä nähnyt aikaisemmin. Ja koin, että mä saan heidän mukanaan mennä taivaaseen. Ja sitten minun vanhempi veljeni herätti minut ja mä olin ainakin puoli tuntia ihan raivoissani, että minut herätettiin, koska mä olin matkalla taivaaseen.
Ja se oli sellainen, jonka muistan joka hetki tänäkin päivänä, kun mä kävelin niiden isovanhempien perässä sitä kirkon kierreportaita. No, tämä uskonelämä kyllä oli kouluaikana ja voi sanoa armeijan aikaa ja opiskeluaikaan täällä Helsingin kauppakorkeakoulussa, niin se pysyy kyllä niin kuin aika vahvasti mukana. Ehkä sellainen seuraava iso etappi minun elämässäni oli, kun olin sanomalehti-yhtiössä silloin talousjohtajana ja rupesin lähestymään jo 50 ikävuotta. Ja työpäivät olivat välillä aika pitkiä ja haastavia ja rupesin miettimään sitä, että reilu 10 vuotta niin silloin eläkeaika alkaa olla lähellä ja rupesin miettimään, että mikä se minun elämäni tarkoitus oikein on. Ja tätäkö se on raatamista ja sitten eläkkeelle ja sitten arkkuun. Mutta kun sä oot ison yhtiön niin kuin johdossa, niin sieltä on aika vaikea tulla uskoon. Ja niitä vastustavia elementtejä on hyvin paljon. Mutta 3 vuotta minä kipuilin sen kanssa, että haluanko, että tulen uskoon vai en tule uskoon. Ja tuli sellainen vaihe, että koin, että mä rupean halkeamaan. Toinen jalka vie Jumalan suuntaan ja toinen maailman suuntaan. Mun on valittava. Ja tuli sitten heinäkuun puolivälissä vuonna 1991 se hetki, jolloin olin yksin kotona ja menin kontilleni ja huusin Herralle, että Jeesus, jos sä oot todellinen, niin anna se nyt, todista se jotenkin, että mä ymmärrän, että kumpaan suuntaan minun pitää mennä. Ja se voi sanoa, että silloin Jumalan voima tuli niin voimallisesti minun jokaiseen soluun, ettei jäänyt epäselväksi, että onko Jeesus Herra, onko Jeesus olemassa ja haluanko tulla uskoon. Se tuli niin voimallisesti, että monelle sanoin, että jos minun pitäisi tämä karjääri, joka oli nousukiidossa, niin antaa pois ja tilalle tulisi uskoon, niin kumman valitsisin? Kyllä minä Jeesuksen valitsisin. No minun ei tarvinnut sitä tällä tavalla niin kuin asettaa, mutta nimittäin kun sitten otin Herran elämäni Herraksi, niin minun karjääri lähti nousemaan ja muun muassa niin kuin saman vuoden joulukuussa, kun heinäkuussa oli tämä uskoon tulo, niin minut nimitettiin varatoimitusjohtajaksi ja ura lähti nousemaan ylöspäin. Ja pääsin kokemaan sen, että vaikka olin tällaisessa ei-uskovassa yhteisössä töissä, niin siitä ei koskaan ollut minulle mitään häiriöitä. Päinvastoin oli Jumalan siunaus monissa valinnoissa, mitä sitten tein. Olin varatoimitusjohtaja ja vielä ennen eläkeikää tasavallan presidentti myönsi viestintäneuvoksen arvonimen, joka on vuorineuvoksesta seuraava alaspäin. Ja tämä oli niin suuri muutos sitten, että sulla on kaikki esikunnat, jotka palvelevat sinua. Sitten sä tulet tilanteeseen, jossa minä ja Mirja sitten yhdessä vaan lähdetään tekemään sellaista, jonka todennäköinen ennustettavuus, että se menee hyvin, oli hyvin pieni. Ja se, miksi mä niin kuin lähdin tavallaan siihen, niin Jumala laski minulle hirveän taakan siitä, että Suomen kansa on kulkemassa kohti kadotusta. Se oli niin valtava, että vaikka talouden riskit oli hirveän suuret ja pelot, niin ne oli sittenkin pienemmät kuin se taakka siitä, että kansakunta tarvitsee televisiota, tarvitsee sellaista, jossa viedään evankeliumia eteenpäin. Palaan vielä takaisin siihen aikaan, kun tulin uskoon. Eli ne eväät, mitä minä sain siinä, kun Pyhä Henki kosketti, olivat tosi valtavat, mutta minun Raamatun tuntemus oli hyvin kevyt. Ja se, mitä en ole oikeastaan koskaan kuullut opetettavaa, mikä on Pyhä Henki ja miksi se on niin tärkeää meille kristityille, että me osaamme vaeltaa Jumalan tahdossa. Ja oli semmoinen juttu, että 91 marraskuussa niin ajamassa töihin erottajalle Helsingissä, niin yhtäkkiä autossa noin 8 maissa niin kuuli sellaisen äänen, joten koskaan kuulu aikaisemmin. Se tuli niin kuin hengessä, että soita
henkilölle, joka oli pääluottamusmies meidän yhtymässämme, mutta ei ollut minun vastuualueella, niin tunsin hänet kuitenkin jossain määrin ja ihmettelin sitä, että mikä oli tämä ääni ja miksi mun pitää soittaa sinne. En ole koskaan tällaista kokenut. Ja ajoin töihin ja ajattelin, että eihän mun ole mitään tarvetta soittaa. Mutta sen seuraavan 5 tunnin aikana se voima yhä enemmän vaikutti niin paljon, että lopulta 1:30 maissa iltapäivällä soitin. Se oli perjantai-päivä hänelle. Numerotiedustelusta ensin sain kotinumeron. Ja yllätys oli se, että hän oli kotona. Hän oli siellä kotona, kun luottamusmiehenä olisi kai pitänyt olla töissä, mutta hän oli siellä. Ja sitten koin, että Pyhä Henki sanoi, että ala kertomaan siitä, mitä sinulle on tapahtunut. Sä oot tullut uskoon. Ja minä hyvin arasti aloin kertomaan sitä, koska olin aika tuore uskova silloin. Ja sitten ehkä 3 varttia juttelin hänen kanssaan, toivotin hänelle hyvää viikonloppua. Ja no ei se loppunut siihen tämä tarina, vaan maanantaina kun lähdin töihin aamulla samaan aikaan suurin piirtein Henki sanoi, soita uudelleen sille miehelle. No yhä vaikeampihan mulle ymmärtää, miksi mä soitan. Mulla ei ole mitään asiaa. Mä olen toivottanut pari päivää aikaisemmin, hän on hyvää viikonloppua. Tämä on mahdoton tilanne ja jatkoi sitä pohtimista ja työntekoa siinä samassa, mutta se tuli taas jälleen niin, että siinä 1-2 välillä soiti uudestaan. Puhelinnumero minulle ja oli hänelle. Silloin Henki sanoi selvästi, että kerro, että olet menossa ensi perjantaina kirkkoon, jossa sinua pastori haastattelee sun uskontulostasi. No minä ajattelin, että mikähän vastaus mahtaa tulla, mutta kuitenkin hyvin kainosti sanoi sen ja hän sanoi, että no kyllähän voi tulla. Sovittiin treffit ja menin Pohjois-Espooseen ja hänet 6:30 aikaa ja se ensimmäinen asia, mitä hän halusi sanoa ja kiitti siitä, että soitin silloin edellisen viikon perjantaina, oli se, että hän antoi minulle tällaisen ampumattoman haulikon patruunan ja sanoi, että jos et olisi tunnin sisällä silloin perjantaina soittanut, hän olisi ampunut itsensä. Hänellä oli 2 patruunaa, toisen hän sen puhelun jälkeen ampui ilmaan, mutta toisen varmuudeksi jätti. Mutta nyt hän kokee, että hän ei tarvitse tätä toistakaan patruunaa. Ja se on minulla hallussa, jonka nyt sitten näytän teille. Se on ampumaton ja hän sanoi, että miksi hän olisi sen tehnyt, oli se, että hän koki, että hän on niin vaikea masennus. Ja hän oli vaativa, haastava tehtävä ja hänellä oli määrätty sähkösokkihoitoon. Niin hän ajatteli, että hän oli nimittäin psykiatrisessa sairaalassa saamassa hoitoa siihen hänen vaivaansa. Ja hän oli sinä aamuna, se on ensimmäisen perjantai-aamuna, päättänyt karata sieltä ja karkasikin sitten sieltä sairaalasta kotiinsa tehdäkseen itsemurhan. Ja se oli juuri se aika, kun hän karkasi sieltä, kun Herra kosketti minua. Ja sitten iltapäivällä minä ajattelen, että Herra on joutunut pidättämään häntä, että ei toteuttanut sitä ennen mun soittoa. Ja samanaikaisesti mulla paine lisääntyy siihen, että mun täytyy soittaa. Ja jälkeenpäin nyt kun olen oikein ajatellut, että tämä oli se syy. No hän tuli sitten minun kanssani sinne miestenpäiville, jossa tosiaan olin todistamassa uskontulostani. Ja hän sanoi, kun mä pyysin, että olenko mä puhunut totta, hän sanoi, että joka sana, mitä on puhunut, on totta. Hän antoi elämänsä Jeesukselle, siellä oli 100 miestä kuulemassa tämän. Ja hän osti nettiraamatun ja sitten näitä hengellisiä nuotteja. Hän antoi elämänsä sinä iltana Jeesukselle. Ja se oli marraskuu puoliväli, niin kuin olen aikaisemmin sanonut. 2 kuukautta siitä eteenpäin hän oli eheytymässä hyvää vauhtia. Mutta tammikuun puolivälissä aamupala pöydässä vaimonsa kanssa hän tuupertui, verisuoni katkesi päästä ja hän meni taivaaseen. Miettikää sitä, että kun siitä vaimo kertoi sitten omaisille ja työnantajalle
Hän oli kuollut luonnollisen kuoleman uskossa Jeesukseen, jos vaihtoehtona olisi ollut, että hän on ampunut itsensä. Eli tässä on niin kuin valtava opetus minulle itselleni. Ensinnäkin, että kuinka pyhän hengen ääneen voi kuulla. Miten sä voit sen tunnistaa. Ja toiseksi se, että sun täytyy totella sitten, jos sä koet, että Herra puhuu. Ja olla kuuliainen, vaikka sul näyttää siltä, että eihän tässä ole mitään järkeä eikä mun ole pakko, mutta sä teet sen vaan. Ja mä väittäisin näin, että ilman tätä kokemusta ei olisi TV7 koskaan ehkä syntynyt. Tosiaan kun jäin eläkkeelle, silloin juuri tarvittiin sitä ymmärrystä. Ja tämän 18,5 vuoden aikana, mitä tässä on mennyt, on tarvittu sitä satoja ja satoja kertaa, että kun menet eri maahan, perustat kanavan sinne, menet Israeliin, perustat studion sinne tai Ruotsiin. Ei ole välttämättä rahaa, mutta kun sä koet, että Pyhä Henki sanoo, niin silloin sitä mennään. Tämä on niin kuin äärimmäisen tärkeää se, että me opimme tuntemaan, että Jumala haluaa meille kertoa tahtonsa. Koska ilman sitä tahtoahan me ajelehdimme niin kuin korkki vedessä. Ja tämä on niin kuin äärettömän rohkaisevaa kaikille meille, jotka Herraa etsimme, että me opimme tuntemaan, että se etäisyys hänestä on läheinen, se on oikeastaan reaaliaikainen. Jos palaan vielä siihen tilanteeseen, jolloin olin polvillani ja kysyin Jeesukselta, että Herra, jos olet todellinen, niin osoita se minulle. Mä uskon, että Jumala haluaa meiltä juuri tätä asiaa kysyä ja hän haluaa vastata siihen. Ja hän vastaa tavalla, joka aina vie yleensä maaliin. Ja sen tähden jokainen, joka on epävarma, mutta epäusko on sellainen, joka meillä kaikilla ihmisillä on, että meidän täytyy saada, niin kuin Tuomas, saada konkreettisesti nähdä ja kokea se, että jokin asia on totta. Mutta meidän ei tarvitse sillä tavalla kokea, vaan me voimme vaan sanoa Jumalalle, jos olet, niin osoita se minulle. Ja sanoisin näin, että vaikka liike-elämässä oli menestyvää ja nautinkin siitä, niin se ei ole kuitenkaan mitään siihen, kun sä saat tehdä sen, että se tuot ihmisiä Jeesukselle. Eli kyllä mä sanoisin näin, että mä todellakin rohkaisen ja suosittelen jokainen, joka vähänkin tuntee halua niin kuin tutustua Jeesukseen, niin kannattaa. Se on paras tie, mitä ihminen voi elämässään saada. Noin vuosi sitten olimme Kreetalla ja eksyimme Kreetalla. Me usein eksyimme vuoristoon, jota paikallisetkaan eivät käyttäneet, koska se oli niin vaarallinen tie. Mutta Google Maps näytti sen ja me tottelimme. Siellä oli sortumia joissakin kohtaa, tulvavesi oli tullut ja tie oli hävinnyt kokonaan. Siellä oli katepillareita, jotka yrittävät täyttää niitä tiekohtia, mistä ei oikein voinut ajaa. Mutta me menimme eteenpäin ja sitten lopulta tulimme alas laaksoon ja siellä näimme ihmeellisen näyn myöhemmin. Siellä oli iso kallio ja sen kallion päällä ja ympärillä oli valtava lauma lampaita. Hyvin raamatullinen näky. Ja päätimme, että haluamme kuvata tuossa kohtaa uuden kappaleemme videon. Ja sitten aivan loppupäivinä menimme sinne samaan paikkaan, ne lampaat olivat siellä, ne kyllä pelästyvät aika nopeasti, mutta Mia meni sinne lampaiden keskelle ja saimme kuvata tämän seuraavan kappaleen video. Nämä kuvat tältä kalliolta ovat myöskin sen takia tärkeitä, että siitä tuli koko levymme kansikuva. Ja siellä kuvattiin sitten kappale, joka on tehty Jumalan kunniaksi. Sen nimi on yksinkertaisesti Kunnia. Kunnia, kunnia.
rakkaus, sua ylistämme. Kirkkautesi hohtaat, pyhyydessäsi. Kunniasi laulaa, äänimuodosi onnen. Kunnia, kunnia, Poika Jumala, eteesi kaikki polvistuu, taivaat maa, aurinko kuu. Kunnia, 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 kunnia Jumalalle. Kunnia, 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 kunnia Pojalle. Ja kaikki kansat tulevat näkemään sun kirkkautesi, sun kirkkautesi. Ja maa ja taivaat tulevat näkemään sun surutesi, sun surutesi. Kunnia, Isä taivainen, rakkautes sua nyt koskettaa, sua ylistämme. Kunnia, Poika Jumala, eteesi kaikki polvistuu, taivaat maa, aurinko kuu. Moni varmaan ihmettelee, miksi minulla on tällainen asu päällä. Tämä asu minulla oli päällä 20 vuotta sitten, kun menimme Mian kanssa naimisiin. Tämä sama asu minulla oli päällä toissapäivänä, kun juhlimme 9. äänitteen julkaisua Korkeimman suojassa. Ja samalla tällä julkaisuviikolla meillä oli myös hääpäivä ja sitä juhlistimme myös tässä tilaisuudessa. Ja yllätimme ehkä vähän itsemmekin, mutta myös varsinkin juhlavieraat, sillä kukaan ei tiennyt siitä mitään. Tulimme paikalle häämarssin raikuessa. Sun lähellä on niin hyvä olla, sun lähellä on niin hyvä olla, Jeesus lähelläs on. Niin onnellinen, niin onnellinen. Vie minut kotiin, yksin en löydä takaisin. Vie minut kotiin, joutunut olen yksin. Jos et ehtinyt mukaan, niin meillä on tulossa loppukesästä ja syksyllä konsertteja eri puolella Suomea. Tervetuloa silloin moikkaamaan ja tervetuloa kuulemaan musiikkia tältä uudelta äänitteeltä.
hemman suojassa istun. Kaikki valtion varjossa yöpyy. Se sanoo Herra on minun turvani ja linnani. Tunnet rauhaa vaikka sotimaa. Tiedät tää jos sinun kotimaa. Olet matkalla, mikä kestää hetken vaan. Taivaan koti sua odottaa. Ja maa ja taivaan tulevat näkemään sun surutesi. Sun surutesi. Ylistys, kunnia, kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Elämä on lahja, josta kiittää. Näen auringon kultavan viljaa ja tähti vyössä loistaa. Tahdon elää. Juna jyskyttää, se paikalleen ei jää. Vielä paikkoja on, vielä paikkoja on. Sillä hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillänsä, et jalkasi kiveen loukkaisi. Sillä hän antaa enkeleilleen